No niin, mä oon kaikille Suomesta terveistä tasossa tänään. Toinen video päivässä. Just äsken uppasin toi niinku puoli minuuttia sitten. Sen mun Janne Sufle Train B:ssä. Uskomaton. Toimii joka kerta. Paitsi paskettiin, minkä odotin eri asia. Mutta tänään Game-setuppi. Bam! Elikkä mä näytän teille mun Game-setupin. Sitten joo. Joo, elikkä mun huone on ihan vitun likainen. Joo. My bro, Jalmari, my bro, Return of the Jalmari, laturi, joo, elikkä päästään eteenpäin setuppiin. Elikkä tossa on kone, meillä on kaikki deskit, pistän ne osat descriptioniin, katsotaan siis, että se on nimeltään Blackstorm, en tiedä nimeltään kokonaan, tiedä vaan Blackstormi, siellä on MS ja kaikkea tämmöstä. Sitten tossa on mun toinen läppäri, mä katson mun videoita tällaisia. Meillä on Ikean tuoli. Iso, aika lailla ollut varmaan vuoden tää sama tuoli. Tossa on mun toinen läppäri, HP-läppäri, mä otan sinne Japanin mukaan editoin tällä mun videot. Ei oo Pentium mun mielestä enää, nyt se on mun mielestä i5, koska. Ja se on PC-kaapelilla kiinni tähän näyttöön. LG-näyttöön ja mä katson siinä videoita tälleen. Tässä on baby. Bengu XL4, XL24 jotain, 24 tuumanen monitori, pelimonitori, videoiden kuvaukset on aina tossa mä kirjoitan ne tonne ja kopioin ja pastailen ne sitten sinne itse videoon. Ja sitten Movie Makeri of course ja OBS, tällä mä nyt tänään, tolla Movie Maker mä tänään ainakin tän videon editoin. Ja sitten päästään kuulokkeisiin. Eli tää on Logitech G430. Tää on niinku tämmöset pienet astromalliset kuulokkeet, et niinku voi olla niinku noin myös molemmat. Nää, noin. Pystyy olemaan molemmat. Ihan mukavat. Mut mikki mä oon rikkonut vahingossa. Jos katsotte tohon noin, on mikki se yksi, niin se lähtee irti tolleen. Niinku tarkenna, homo. Niin se on niinku tolleen lähtee irti ja se voi vaan snäpäyttää tohon takas tolleen. Ja muuta mikki on tosi paska. Tää on se mikki mitä mä aina käytän mun videoissa tää näin. Että joo, paska mikki. Ja sitten näppäimistöä on Razer Black Widow Chroma. Mä sain tää ehkä vuosi sitten synttärilähäksi. Ei synttärilähäksi. Mulla on ihan hyvät switchit. Vihreät switchit. Sitten tässä on mun Jivesen telkkarin näyttö. Mä käytän niinku, kun mä katsoo Netflixiä, YouTubea, tälleen, niin ei YouTubea kuin Netflixiä. Tässä ei mulla on Netflixiä, kun mulla on täällä mun Pleikka 3, joka on yhdistetty tohon noin. Jos mä haluan käyttää sitä niin Pleikka katso Netflixiä, lapelta Pleikka pelejä, niin siinä on näyttö. Ja sitten mun hiiri on, joo, näytkäs pini. Joo, elikkä mun hiiri on Genius, Genius XG50. Siinä on siniset ledit, ei pysty muuta mitenkään muuta kuin siniseksi. Tossa on makro ja tossa on makro. Ja sitten tossa on DPI-switch ja rulla. Ihan mukava kädessä. Tälleen, mut se on kun nää lähtee aina niinku irti, nää kumiosat tästä, näitä ei tässä liimaa. Ja joo. Ja sitten mun mousepad on Turtle Beachin Drift 3525. Tää on tämmönen niinku, mitäs mä nyt sanoisin? No tää on tämmönen niinku X:n kokoinen softi. Soft cloth padi. Ihan hyvä. Ei liiku mitenkään. Tosi pehmeä. Hyvä padi. Ja joo, siinä oli se. Ja toivottavasti tykkäsitte tästä mun Game-setupista. Ja tossa on toi mun Benguun monitorin näyttö. Benguun monitorin boksi. Joo. Toivottavasti tykkäsitte videosta. Liketkää, kommentoikaa mitä haluatte tulevaisuudessa, mitä videoita. Ja subatkaa. Peace.